niin. Mä vielä sitten puhun tästä tehtävästä. Välillä oli ruokatauko ja kaikki on unohtunut. Eli oli ajatus semmoinen, että nyt katsotaan yksi animaatio. Se on semmoinen siivousta varten tehty animaatio. Se ei ole mikään vitsi eikä lasten animaatio, se onkin opetuksen varten tehty. Mutta se on tehty vähän niin kuin leikkimielellä. Se on semmoinen assu. Mutta me en katso pelkästään sitä animaatiota, vaan meillä on, mä annan teille semmoisen tehtävän, että katsotte tarkasti, että millaisia siivousmenetelmiä te huomaatte siellä animaatiossa, millaisia siivousmenetelmiä siellä käytetään. Onko ne käsimenetelmät, konemenetelmät, nihkeät, kosteat, märät on menetelmät. Sitten on kaikki kuuntele. Sitten on siellä animaatiossa sellaisia asioita, että jossa kohta tehdään niitä töitä väärin, ei oikein. Ja siellä on työturvallisuus ihan, kun kaikki on huonosti. Sitten te perustelette mulle myöhemmin, miksi siellä on kaikki huonosti, mitä ne teki väärin, miksi ne siivosi väärin. Ja siellä on myös ergonomia. Siellä me katsotaan myös ergonomiasta semmoisia juttuja, että ergonomia sitten oli se oikea työasento, suora selkä, ei saa humalta, ei saa raskaita esineitä nostaa, että meidän tarvii säästää omaa terveyttä. Me ei tehdä töitä terveyksen hinnalla. Ja sitten katsotaan niitä. Mä toivon, että toi toimi. On kaksi vaihtoehtoa aina, toimi tai ei toimi. Ja sitten pohditaan yhdessä. Tulee semmoinen keskustelu. Joo, mä nyt käynnistän.